joo, se on pottu tässä termiin. Striimihommia olisi varmaan illalla tuossa 9 aikoihin, niin voisi laittaa striimin tuossa pystyyn. Ja nyt mulla on sitten pelejä, niin pelejä on sinne ainakin 1-2 uutta, että siinä on tuo. Modern Warfare 2 ja Counter-Strike Sourcekin on uusia. Se kahto kerkeä minä vielä suohat tuon Battlefield Bad Companyn, niin siinähän sitä olisi siinä. Eilen tunnin päässä, niin kyllä ei oltu yhdessä vastaan, kun pelusta tullut mitään, mutta ehkä se niin nuukko on. Tänään kävin ostamassa tuommoiset Turtle Beachin kuulokkeet uudet. Nämä on kyllä hyvät. Hyvin kuuluu näistä ja passot ja kaikki kunnolla, että tosi hyvät kuulokkeet. Edelliset on semmoset telekkarin kokoiset, niin ne ei ollut oikein hyvää. Tuommoiset kävin hakemassa Gigantista ostamassa ja kylläpä niillä passoo nyt tuossakin tämmöstä sinistä. Käyt vähän niinku sävyyn tuohon hiilen kanssa, niin tuo sinistä tuommoista. Sinistä on, onhan sitä tuolla, näkyy sinistä valolla tuolla koneessakin. Että. Mutta ei sinne mitään, niin 9 aikaan striimiä ja laitetaan vielä terveisiä tulee Kallepa hyvinkin. Onko se Kalle sitä Oulun suunnasta? Laitetaan Kallelle terveiset sinne. Joo, ei siinä tämän kummasempia, niin näihin kuviin, näihin tunnelmiin.